Tervetuloa mun kämppään Ohridissa. Mä esittelen nyt mun kämpän. Aloitetaan vessasta. Mulla on tämmönen aika siisti iso vessa. Tässä on eteinen. Tässä on kaikki kaappeja, mihin mä voisin laittaa mun kamat, mut mä en jaksa. Mä pidän mun kamat vaan tossa. Ja sit jos mä tarvii jotain, mä vaan avaan tän ja otan vaan sieltä vaatteet. Ja kengät on vaan tossa tolleen. Olisi ehkä hyvä, jos tässä olisi joku kenkätelinen, mutta ei se mua haittaa. No niin, tässä on keittiö. Mä tykkään tosi paljon, kun tässä on paljon niinku tilaa. Paljon tilaa laittaa tavaroita. Ruoanlaittovälineet tohon ja kaikkia ruokatarvikkeita. Sitten siinä on jääkaappi ja sitten tässä on kaappeja, missä on lautasia. Haarukoita, lusikoita, peitsiä, mukeja. Kaikkea mahdollista, mitä mä tarviin. Tää on hyvin varusteltu. Ihan hyvin varusteltu keittiö. Bukarestissa mulla ei ollut hirveän hyvin varustettu, koska siellä ei ollut mitään. Siellä ei ollut mitään ruoanlaittovälineitä. Ja mun piti ottaa yhteyttä ja sanoa, että hei, mä en voi tehdä ruokaa, kun täällä ei ole mitään. Että voitte se tuoda. Ja onneksi se toi. Sitten tässä on mun olohuone, makuuhuone. Tää on samaan aikaan olohuone ja makuuhuone, koska tää on tavallaan vaan yksi huone. Siinä on mun sänky. Ja sänky on tosi mukava. Tosi mukavan tuntunen. Hyvät tyynyt. Hyvä paksu peitto. Mä tykkään, että peitto on paksu. Mä en yhtään tykkää lämpimismaissa, niin kuin Sri Lankassa on semmoset, siellä ei ole niin kuin kunnon peittoa, siinä on vaan semmonen lakana. Tai niin, pussilakana, mitä käytetään yleensä, minkä sisälle laitetaan peitto. Niin vaan se, ja se on semmonen ihan ohut ja ei ole hyvä. Ja tuolla on ilmastointilaite. Ja se kyllä lämmittää myös. Ja mä oon käyttänyt sitä jo ainakin päivinä, kun on ollut kylmä. Mennäänpä katsomaan nopeasti tänne mun parvekkeelle. Oho. Tässä on mun parveke. Eli toi on Ohridjärvi. Ja tuolla on kuuluisa Ohridin kirkko, joka näkyy niinku se jossain tossa. Se on se kuuluisa. Tuolla kans menee Ohridin linnoituksen. Se on niinku... Te ette nää tästä videosta, on niin pieni, mutta mä näen sen tästä. Ja tois menee noit lauttoja Ohridista aina tonne järven toiselle puolelle. Sinne ihan Saint Naumiin asti, joka on Albanian rajan lähellä. Ja itse asiassa kun mä katson tästä tuonne toiselle puolelle, niin mä näen Albanian asti. Ihan tästä mun sängystä. Ja tämmönen mun kämppä. Ja ehkä mä voisin kertoa, miksi Pohjois-Makedonia, miksi Ohrid. Ja syy on siinä, että silloin kun mä olin Bukarestissa, tai olinkohan mä jo Banskossa, mä sain viestin mun Airbnb-isännältä, että se ei pysty hostaamaan mua, tai majoittamaan mua. Joo, se on parempi suomalainen sana. Se ei pysty majoittamaan mua, ja ottakaa ihan hetki. Mä laitan tän kameran tähän kiinni. Noniin, nyt on hyvä. Joo, eli se sanoi, että mä en tiedä miksi, mutta se ei pystynyt majoittamaan mua. Ja
se ilmoitti siitä etuajassa, mikä oli hyvä, noin kuukautta etukäteen, ennen kuin mun majoitus olisi alkanut. Ja mä olin silleen, okei, ei mitään, ei mitään. Ja sit mä aloin miettiä, hankinko mä Istanbulista joku toisen kämpän. Mä vähän tutkin, katoin karttaa ja katoin majoitusvaihtoehtoja Istanbulista. Ja sit mä ajattelin, no en mä tiedä. Mulla on semmonen fiilis, että mä haluan jollekin muualle. Et Bulgarian jälkeen, että ehkä mä lähden niinku tänne Balkanille päin enemmän, enkä niinku poispäin Euroopasta. Ja sit mä katoin, että okei, meneekö mä Kreikkaan vai Pohjois-Makedoniaan Bulgarian jälkeen. Ja sit mä päätin, että okei, Pohjois-Makedonia, sinne mä haluun. Pohjois-Makedonia ei ole kauhean yleinen matkakohde. Kauhean monet ei ole ollut täällä. Ja sit mä vähän googlasin ja katoin, että okei, Skopje. Ei, mä oon jo ollut niin paljon tänä vuonna isoissa kaupungeissa. Mä oon ollut kuukauden Tallinnassa, Kievissä, Bukarestissa. Ja nyt mulla oli semmonen fiilis, että mä haluan olla enemmän jossain luonnon keskellä, lähellä luontoa. Ja mä googlasin ja katsoin, okei, Ohrid, Ohridjärvi. Ja Ohridjärven rannalla oleva Ohridin kaupunki olisi aika sopiva. Ota, mua nyt häiritsee toi valo. Mä yhtään tykkään. No niin, nyt on. Ei. Vitsi, nyt tuolla on eri valo. No niin. Joo. Mä katson kuvia ja näin. No, näin kuvia esimerkiksi tosta kirkosta, mikä näkyy täältä. Ja koko tää niinku maisema. Tässä on niinku vuoret tuolla toisella puolella. Niinku tässä on järvi, tuolla näkyy vuori Albanian puolella. Sitten täällä niinku toisella puolella, Makedonian puolella, täällä on vuori. Ja nyt on vähän ruska, semmonen ruska-aika. Eli ruska-aika on se, kun syksyllä lehdet muuttaa väriä, että ne muuttuu vihreästä keltaiseksi, oranssiksi, punaiseksi, liilaksi. Niin täällä on jonkin verran ruskaa nyt ja se näyttää tosi kauniilta tuolla vuoristossa. Ja tää ei ole mitenkään liian iso kaupunki. Tää on tämmönen mukavan kodikas paikka ja rauhallinen. Varsinkin nyt kun on marraskuu. Ja tää oli hyvä päätös. Mä hankin kämpän ja okei, tästä näkee järvelle ja tää on tosi siisti. Niin tää maksoi vähän enemmän mitä tarttis maksaa Pohjois-Makedoniassa. Pohjois-Makedoniassa sais varmasti halvemman. Mutta tää maksaa 310 suunnilleen, jotain 310-15 per kuukausi. Eli ei paha. Mutta esimerkiksi Banskossa mun kämppä maksoi 205 euroa. Niin siihen nähden tää on paljon. Mutta ei haittaa, tää on niin hyvä kämppä, että mä voin ihan mielellään maksaa tästä pikkusen enemmän. Ensi kuussa mä oon Albaniassa ja mun kämppä maksaa kuukaudessa 180 euroa. Mä huomasin, että täällä Ohridissa on vähän halvemmat kaupat ja ravintolat myös kuin Bulgariassa esimerkiksi. Ja se on aika hyvin, koska Bulgaria oli jo tosi halpa paikka. Romania, no Ukraina, Romania, Bulgari, kaikki nämä, missä mä oon ollut kesän jälkeen tai kesän alusta lähtien, on ollut aika halpoja paikkoja verrattuna Suomeen tai jopa Viron ja Tallinnaan. Ja Albanian jälkeen mä varmaan lennän takas Suomeen viettää uutta vuotta. Ja sen jälkeen mä en tiedä mitä tapahtuu. Mutta tämän kuukauden mä päivittelen uutisia täältä Pohjois-Makedoniasta. Teen videoita liittyen
Ohridiin. Katsotaan, mitä mä keksin. Jos on mitään kysymyksiä Pohjois-Makedoniaan, Ohridiin tai johonkin muihin paikkoihin, missä mä oon asunut aiemmin. Eli jos aloitetaan heti, jos aloitetaan ihan alusta, niin mä oon asunut tänä vuonna Näätämössä, Utsioella, Syötteellä, Tallinnassa, Kievissä, Bukarestissa, Banskos ja nyt Ohridissa. Ja ensi kuussa tulee Albania ja Xamil. Xamil on lähellä Sarande. Mä en tiedä, miten se lausutaan. Tämmöstä. Nyt te olette nähneet mun kämpän täällä Ohridissa. Nähdään seuraavassa videossa.